Minun isä kuoli, kun olin 10 vuotta vanha. Eli vuonna 60 ja vuonna 71 olin Espanjassa. Ja silloin isä tuli morjestamaan minun unessa sinne Espanjaan. Ja se oli portinvartijana taivaassa. Ja se oli ensimmäinen vapaapäivä sillä 11 vuoteen. Ja sitten se halusi nähdä maailmaa. Ja se ei tuntenut minua. Minä tunsin sen, mutta se oli erittäin paljon lihavampi kuin mitä se oli silloin eläessään. Sellaista sattui Espanjassa. That's it.